Mä voin tulla sitten vastaan siihen jostain mielenkiintoista. Aina tuon lehden. Joo. Unohdin laittaa ne päälle ennen kuin mä tulin tänne lavalle. Mutta tässä on myös semmoiset, että majakassa on linssit, että missä se valo vahvistetaan ja suunnataan. Niin meillä, kun me tähän tietenkin tarvittiin linssit tähän näin, niin meidän piti varmistaa se, ettei niissä ole semmoista polttopistettä, joka sytyttäisi asioita tuleen. Joten ne on sellaisia linssejä, joissa on paljon polttopistejä, niin ne hajottaa sen valon. Mutta tää olisi vielä hieno pitää lamput päällä, kuten näitte siis kuluessa. Ja se on myös ihana tuollaiset tilalinssit, silmät, sitä te ette kaikki ehkä ihan näe, mutta Asu on siis ihan varpaista kruunuun saakka tarkasti mietitty, niin kuin varmasti näillä kaikilla muillakin kilpailijoilla. Mutta miten on? Lähteekö teiltä samba vielä tässä kohtaa? Ja lähteekö näitä? Annetaan näille aplodit ja tilaa tanssia. Kiitos Jessi, Milja ja Rita näistä samban pyörteistä upeissa fantasiapukukilpailun voittoasuissa. Siinä nähtiin tosiaan fantasiapukukilpailun kärkikolmikko, joka eilen sitten palkittiin tuolla Espan lavalla avajaisissa. Nyt seuraavaksi luvassa on Samba Queen Finland kärkikolmikko.
Eli Suomen 4. Samba Queen Finland-kilpailu järjestettiin Apollo Life Clubissa huhtikuussa ja kilpailun järjesti Suomen Sambakoulujen liitto ry. Arvovaltainen kansainvälinen esiintyvän taiteen ja brasilialaisen tanssin ja musiikin asiantuntijoista koostuva tuomaristo kruunasi illan päätteeksi Samba Queen Finland 2024 kilpailun voittajat. The 4th annual Samba Queen Finland competition took place on April 5th, 2025 at Apollo Life Club in Helsinki. The winner was Maiju Virtala from Imperio de Papagayo, with Sara and Shahid from Milagro Dancers, and Vera Virta from União da Raceira placing first and second princess respectively. Julistan karnevaalikulkueen avatuksi. Bon carnaval! Hyvää karnevaalia kaikille! Sieltä tosiaan tulee meidän viime vuoden voittaja Samba Carioca Turusta. Heidän koulun värinsä ovat sininen ja valkoinen ja tunnuksena toimii joutsen. Tänä vuonna Cariocan kulkuen on hätähuuto rehevöityneen Itämeren puolesta. He haluavat kulkuellaan tuoda esiin, kuinka tärkeitä tekomme ovat haavoittuvan meren suojelussa. Samba Carioca is Turku's very own Samba school and the current Finnish champions of Samba. We are soon celebrating our 40th anniversary with big hearts and full carnival spirit. This year, Samba Carioca's parade is a cry for help on behalf of the Baltic Sea, which is suffering from eutrophication. Siellä ei kulkujen ensimmäisenä meni toi komissaari Frenchi ihan tuolla jo kohta kääntymässä. He ovat Tuho uhkaa Itämerta -niminen joukkio ja Itämeren tyrskyt ovat tulluneet rehevöitymisen ja happikauden vuoksi. Ja ahneuden ja lyhytnäköisyyden voiton tavoitteen vallassa ihmiset uhkaavat teoillaan tukahduttaa Itämerta symboloivan joutseneen rehevöityneen. Siellä näissä päärestakina eli korkeamman paikalla tanssijoita heijoilla. Tämän kulkukilpailun meidän voittaneen Karja. Ainoa siellä rakennettu lähestyttämään tiedotusmateriaaleista ja sitä käytetty runsaasti tästä rakennusteollisuudesta.
Katudestakin majakka, joka tuli eilen toiseksi fantasiaputukilpailussa. Se kuvastaa Bengtsaarin majakkaa, siitä on otettu vaikutteita, eli majakalla ovat optimismin ja suunnan näyttämisen vertauskuvia, ja niissä on aina käytetty aikansa uusimpia innovaatioita. Puvussa on tosiaan aika paljon läpikultavia osia, joihin läpihottaa innovaation valo. Päähinne kuvaa majakan Fresnel-linssiä ja siinä on myös 2 hätävaloa. Eilen kuultiin tuolta Espan lavalla, että siinä oli kolme pukusuunnittelijalla ollut aika paljon miettimistä, että miten tehdä puku niin, että se ei aiheuta tämmöistä polttolasi-ilmiötä ja kärpällä ketään täällä karnevaalilla. Lapset on siellä majakan perässä ja he kuvastavat muutoksen tuulilla. Eli iässä on lapsia ja iässä on brasilialainen jumalahti. Se on tuulella myöskin henkilöitymät lastensuojelijat ja taistelijat, jotka on mukana muutoksen. Heidän päähineissään syttyy lamppu innovaation merkkinä. Laboratoriot takissa Salavaara muistuttamassa Jan Santomista inspiraatiosta. Länsi-Afrikan jorubalaisten pyhistä seremonioista aina Rio de Janeiron kaduille ja jopa Helsingin kaduille. Matkan varrella pysähdymme kunnioittamaan vaikutusvaltaisempia henkilöitä, kuten José Nogueira, Tia Chiata, José Pereira da Silva, ja todistamaan historian keskeiset hetket ovat auttaneet muokkaamaan suurempia kulttuuriliikkeitä. Tällä teemalla on erityinen merkitys Roseeralle, sillä Samba-koulun Mosidacin oleman osa tarinaa, Roseeran tarinaa. Meidän rumpuosasto eli Pateria soittaa tällä samalla tyylillä kuin tämä kuuluisa Riolan Mosidacin Samba-koulu. Rumpuhan ei ole vain musiikin lähde, vaan voima, joka yhdistää ihmisiä ja kuljettaa tarinoita sukupolvien ja kulttuurien yli, yhdistää yksilöt yhdeksi mahtavimmaksi yhteisöksi. Olemme tulleet vain jälkeen hänen jälkeensä kuvittamassa tango-tanssia jumalta kunniaksi. Vajanoitten jälkeen Katudestakin Bandeira, eli ne kuvittaa Bandeiroa tamburiinin soitinta. Bandeiran jälkeen meidän ideat bassista kuvittavat Samba de Hodaa, eli tämmöistä ringissä tanssittavaa samba-tanssia ja samban alkujuureita. Rainhella Paterianelta Paterian kuningattereena Mosidacin tähti Eero Virta. Pateria vihreissä Mosidacin asuissaan ruuan yhteisen sydämenä. Pateria nota Deus! tanssimassa ja nyt meillä on yksi valovoimainen upea Malandro siellä punavalkoisessa asussa ja kannattaa seurata hänen liikkeitään. Niinkin on käyty Riosta asti kokemassa. Malandro
Valtakunta on perinteikäs helsinkiläinen sambakoulu. Värikäs yhteisö on perustettu jo vuonna 1989 ja edelleen jatkaa kasvua ja kehitystä suomalaisen karnevaalisambakulttuurin suunnan näyttäjänä. Papakaiju on Sambakoulu kaikkein rakkain, onnelluotti meidän sydämiin. Papagaio, kuin lintu kaunis eteläinen. Sambakoulu kaikkein rakkain, onnelluotti meidän sydämiin. Oi shamani, oi shamani. Tervetuloa Suomen laulaan, voimamme sulle antaen. Kääntiäinen saapui